Alo aika vahva sisääntulo tänään KHL-peli. No joo, sain siihen Popilta hyvän syötön laitaan ja päätin kokeilla ja sinne uppus. Millaista on tulla, säkin oot muutaman pelin nyt ollut Vantaalla, niin millaista on tulla tähän aina mukaan? No helppo on tulla, että jätket ottaa hyvin vastaan ja antaa neuvoa jos tarvii, niin tosi helppo on tulla. Millainen peli oli tänään joukkueella? No tosi hyvä peli, että ensimmäinen 40 niin ei ollut vastustella oikein paikkoja ja sitten viimeinen erä puolustettiin tosi hyvin ja pelattiin järkevästi ja tiukka peli, mutta hyvä, että voitettiin. Millaisia tavoitteita sä oot itsellesi asettanut vielä loppukaudella? No totta kai pitkälle kevääseen, että se on varmaan kaikkien tavoite tässä. Kiitos. Kiitos. Giannis, first of all, congrats. Fourth game of the week for you and for the team. How did it feel? I think we were a little bit tired maybe from previous three games, and it's been less than 24 hours from the last game, so but you know it's gonna happen. We know these games will happen during the season, and the guys know how to play them, so it was good win. Fans are all worried that you might be tired, are you? I don't know. Well, this week wasn't going as we planned, but like for me, but it's gonna happen during the season, so we just have to find a way to get back on track, and that's it. And I think we found it today. How do you mean that it wasn't the plan? Well, like previous games, a couple bad bounces here and there, and then against Baris, too many goals against, but yeah, these things will happen, like I said, and we just have to find a way to get back on track, and that's it. Yeah, just keep it going. Overall, the team is in a good position. Yeah. I think so. We have small things that we can improve, but it's always like that. And yeah, I think we're good. Yeah, thanks. Yep, thank you. Stretchi Haapala sanoi, että on sun idea, että tämä biisi soi täällä. No joo, aika vähän se tietää mistään mitään, mutta mä oon kovasti yrittänyt olla vastaan ja saa nähdä jotain, kun noi musakamat heittää kohta pihalle täältä, mutta ei ainakaan vielä niin radikaali. Eikö sun toiveet mene ollenkaan läpi tää? No ei mene oikeastaan, että kyllä siellä yksi biisi välillä soi, mutta sekin on niinku silloin tällöin, että odottaisin huonekaveri Jesseltä enemmän niinku minun toiveitteni soittamista, mutta ei näin päässyt käymään. 4 peliä viikko 6 pistettä, voi varmaan olla ihan tyytyväinen. No joo, siis on hyvät pisteet kyllä, että vähän haettiin peliä ja mun mielestä tää oli varmaan paras meiltä, että saatiin hyvät oli energiat vielä, vaikka raskas viikko ja pelattiin tiiviisti mun mielestä, niin hieno voitto. Pari päivää huiliin, miten sä käytät ne? Käyn avannossa ja vietän aikaa perheen kanssa, eikä sinne mukaan ihmeellistä. Loistavaa, kiitos. Kiitos.